Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Morjens, morjens. Tervetuloa Casinoproffan striimiin. Kattelen täällä, kun Twitch hiljalleen avautuu. Connecting to chat. No niin. Jos sulla oli viestäjää, niin pistäkää uusiksi vaan. Tässä on pelilista ja siihen saa toivoa omia slotteja. Mä rupean pyörittelemään tätä odotellessa. Super Fuego. Jotta ei ihan uutta ilmestynyt Ritsken. Roijo. Kyllä toi käy. Iltaa TV-sällekin. Thunderstruck 2. Lohkes hampaasta pieni palanen, mutta ei onneksi vielä ainakaan pahasti satu. Koitin vähän kuumalla kaavella testata. Ei oo ainakaan vielä kipuja. Pitää varmaan käydä näyttämässä taas. Moro plusseri. Kiitos, kiitos. Ota Aztec punaiset. Kauhean hätty tässä pelissä. Moro Henkka. Toivottavasti muillakin on viikko alkanut mukavasti. Suunnittelin tässä vähän uutta matskua kanavalle. Ja mielenkiintoista settiä tulossa. Toivottavasti menee yhtä hyvin kotiutukset kuin viime viikon. Jäi hyvin voitolle. Mä en vissy, moro moro. Doom of Madness. Mulla olisi ilmaskeus, jos sinä sitten pääsen. Mikäs tää on? Poistaa kuvioita. Että jatku, siellä on varma sininen. Ja toi on linja. Broma. Rise of Olympus Sweet Alchemy, Legacy of Kaji. Ja Legacy. Mahina. Porolosku. Ja kaikki muutkin. Golden Tick. Tää on tutun näkös setti. Vedetään vaikka 260 ja lähdetään pelannut toimepelejä. Jämähtänyt toi Twitchin ruutu tässä. Moro moro. Gonzo. Kyllä yli euron voittoa tässä vielä tullut. Paransko nyt? Vaikee. Da Vinci's Treasure.
Yes. Ja hyvä näköisiä pelejä kyllä tulos. Ehkä tääkin vielä voisas muuta. Ja kyllä varmaan tällä pelillä. Mä en ois ollut tiennyt, että toi maksaa molempi suunta. Tää on omituinen peli. Magic Mirror Deluxe. Juuri. Se lähti meidän mainosbotteihin edellä. Tosiaan, jos haluatte tukea meidän striimailua, niin jos te käytätte noita bonuksia meidän saitille, niin sieltä tulee meille tukea. Pystytään tekemään enemmän maskuja ne. Ei pistää mainoksia meidän videoihin tai striimeihin. Perustuu tuohon se toiminta. Lisäksi meidän saitilla voi kirjoittaa arvosteluja ja meidän Discordiin voi pistää viestiä, jos on jotain ongelmia kasinoiden kanssa. Autetaan kyllä siellä. Suckers. Okei. Se ei kyllä tarvitse kierrettä. Se ei varmaan onnistu bonusrahalla. Onko sulle jotain muuta, mitä se voisi tehdä? Thunderstruck 2. Näitä on joitain vanhoja pelejä, mitkä ei kierretä lainkaan. Sup. Täällä pelataan Thunderstruckiin. Sen jälkeen siirrytään seuraaviin toivepeleihin, mitä tässä on tullut. No, euro 20. Luotellaan, että musiikit lähtee jossain kohtaa käyntiin. Vai pitääkö se säätää jossain? Sen lähtee joku ihan eri sivu auki. Miksi ei tässä ole ääniä? Perusasetuksilla pois päältä äänet. Mikäs toi juttu? Hei, päivä iso voitto. Useke. En muista, milloin tässä olisi viimeksi tullut Bonar. Immortal Romances tuli viimeksi. Se on käytännössä samaa tehty. No, 4 bonus. Kappas. Congratulations and welcome to the Ihan rauhallisesti pelattiin videopelejä. As you gain okei. Katsotaan, miten menee. Nollarulla. Joo, en oo Wildstormia tässä näen. Viisaks kerroin ois, mutta mahtakoon sun mitään. Ei. Tuli sieltä kootsenta. Riitrikker voi saattaa. Ei millään. Pieneksi.
Vähän tää Great Triggeri. Kyllä. Great Trigger, no niin, tässä lähtee. Ja on lupaava startti. Se vieläkin voi röllätä tietysti. Moon Princess. Oho, sieltä tuli. Mä kirjaan ylös tonne Bonarin jälkeen. No niin, Wildline tuohon. Se on aika lähellä vitosta tässä. Sijanta, ore. Tää lyö aika paljon tyhjää, kun... Miltä ei olisi? Retrigger numero 2. Ei. Aika heikon piste. Noin monella ilmaiskierroksella 70. Ei mennyt kauhean hyvin. Moon Princess Sea Hunter. Iltaava Ilvekselle ja Pomppatruffillekin. Voi harmi. Ei antanut yhtään semmoista hyvää hittiä. Nelos tuli paras. Vasara riittää kuitenkin. Jamming Jars. Mistä nyt mut heitti? Tätä voi swipata, niin joo. Täällä ei oo jokkeen huukoa täällä kasinon. Ei löydy listalta. Sori vaan. Mielelläni muuten kyllä pelaisin. Trollhunters 2. Fire Joker. Alright. Parit laivat. Doa 2. Kierrättikseen? Mä en muista. Jos se ei kierrätä, niin sitten ei kyllä korvata. Ykkönen mun mielestä ei ainakaan kierrätä. Esquelletto 2. Dragon Sisters. Jeks, siirrytään tämän jälkeen seuraava. Sunset. Auringon laskuun. Liittyykö tuo Sunset Delightseen mitenkään? Ei varmaan. Moromaria. Joo, no joskus vähän itältä noin ilmoitteen, en tiedä missä johtuu. Referenssi on tässä kohtaa. Twitch-chatin. Jumissa toi videosta syystä. Ja onne Deep Lake Manille. No niin, nyt näin itekin striimi. Viitsi tykkää bukata aina. Omituinen saitte. Book of Dead. Let the body hit the floor.
lähteekö se rullaan noiden kahden kanssa? Ei. Nyt taas muista, miten tämä toimii. No Wildit tarttuu tolleen, mutta noin Sunsetit ei tarttu. Okei. Okay. Outsessu. Ja tuo aina harmi, kun voitot sulaa. Murpas. Mikäs tässä ihan rennosti alkanut. Ei olla vielä kuopattu rahaa. Eikä ole kyllä kärvähtänytkään. Vappu meni. Lököilles vaan. Täällä ei ole Hugo-officeri. Sori. En tiedä miksi ne poistin ne valikoimista. Aika usein niitä pelaillenkin. Tämmönen lista. Ollaan Sunsetissa. Valon seinään. Hyvä säädä. Nyt näkyy suunnille. Secret of Stone Snacks. Fish tank. Big Bad Wolf. Ilta, ilta. Kohta kyllä pistää lista kiinni, tarvitsee olla täynnä. Jamming Jabs on jo listalla pelaaja. Löytyy jo. Moro vaan Terollekin. Olisiko viime aurinko? Ei. Ei laske aurinko millään. Musta aurinko nousee. Tome of Madness on kanssa. Ja Hugo on edelleenkin poistettu täältä, että sitä ei löydy. Gemrox ja Mysterius, ne löytyy. Ilta on vissakoira. Tämähän on lepposa, mutta nyt ei näytä kyllä antava. Tässä oli kolme sunsettia, niin pääs koittaa, mutta... Ei löydy. Siirrytään seuraava. Aztec Bonanza. Millionaire. Se on. Jees, me tsiettää lista kiinni tässä kohtaa. Se on aika pitkä. Lista kiinni. Ei enää ehdotuksia. No. Ei huono. 10 kertaa oma panos. Ja täällä on jotain droppejakin. Kokeiltais. Joo, nyt tuli ahkerasti. Porukalta ehdotuksia. Turvallisen työllä ekan 5 minuutin aikana ehdottomassa. Pääsin luultavasti ruudulle. Sen jälkeen on vähän vaikea taata. Tässä on tullut niin suosittu tästä striimistä. Tämä peli ei kyllä suosi meikäläistä. Deadspin Bonanza.
Tipsnaps, raatavia. Kyllä saada kyks sitten. Jos saatais panostakas kerran. Kaassa olis 30 vaihtoehto. Arvaiko näyttää siltä, että ei tule osuma. No, sehän oli loistavalla tulella. Joo. Sitten Tomb of Madness. Onko taas näitä päivin? Puolestunnissa satasen kuoppas, aina se landmark. Toivottavasti teet tommonen tuuri joka päivä. Deadspin Bonanza oli vähän turmiollinen. Ei sitten loputtomiin jaksa kuopat saa. That is not. Kuinka monta Deadspin olisi tullut? Rupes kiinnostaa. Se näemmä kyllä jatkuu tässä pelissä. Ei oo näemmä pelistä kiinni, ne on kaikki näitä. No niin, nyt katkes. Multahan Deadspinni sen oli. Mun mielestä ykkönenkin Pink Elefantti on vähän puhunut. Se bonus on jotenkin niin vaikea, siinä pitää saada niitä symboleja poistettu. Siinä on potentiaali, mutta se yleensä jämähtää siihen pari ekaan. Joo, Thunder hito vähän nyt. Tykkään kyllä niistä yleisesti ottaen. Pink Elephant ei oo omi lemppari. Missä on Tulu? Tämä on nyt tää 20 minuutin satasen kuoppaneen. Normaali ja nopeampi kuoppausta. Sori Ventio, se on ihan täynnä se lista jo. Se on suunnilleen 5 minuuttia yleensä, että se lista täyttyy striimin alussa. Ensi maanantaina taas sama aika. Ja voin niitä erottaa muissakin striimeissä, mä en vaan lupaa toteuttaa niitä. Kaikki nurkat melkein. Yleensäkin ohjelmoitus suosii noin nurkkiin, se on aina niin se. No, 190. Okei, saatiin tuonne ekstra vaeltet ainakin. Yritetään. Abyss. Saat tulla noin väkisin. Frenetic. Riittääks hyökä? Void. Voi kyllä edelleen röllätä. Onks se vihreä? Ei.
Wildin avulla tulee. No niin, saatiin ainakin portaalit. 5 efektiä. No niin. Quick spin on aika korkealla jo. Oho. Sieltä tuli amuletti. Saatiin yläriviä aika hyvin haltuun. Samalla on tuonne alasin. Void. Ei kyllä mikään peli vielä kauheasti maksanut. Thunderstruck oli aina mikä tuotti mitä. Obis. Tunne vaan. Ei osunut tohon. Ei riitä toika. Tää on vähän hankala keko. Obis. Ei nyt tonne yksi jonnekin. Ei mille. Jääksä nyt tostakin. Void. Nyt tonne joku tulee. No nyt ne yhdistyy. Tulee sieltä tulla. Yes. Noniin. Olipas taistelun takana. Se meni keskeltä. Noniin hyvä. Sieltä tuli vaelti. Ei mennyt nurkkaan tällä kertaa. Yeah, no. Sitten vielä vaellit on jonnekin. Jup, no ei sieltä tuuplaa. Katos, katos. Siitähän tuli hyvä tuuplaa. Kiitos, kiitos. Kuoppa hävis. Superbeam. 209x. Nice. Voi olla, että päästään kierrättämään. Joo, nyt ollaan satasesta voiton. Voidaan juuri nostaa panossa. Joo, se rupesi näyttää siltä, että se jäi sitä yhdestä palikasta kiinni, mutta sitten se antoi sen lopulta. Toivottavasti jatkuu samalla teemalla. Joo, saanut tuplaus. Helppo ja hauska niinku Tinki on sanonut. Mikä peli seuraavaksi? Seuraavaksi on tulossa Rise of Olympus. Ei oo non-stickit. Tää pitää kierrättää. Ainakin muistaakseni oli non-stick. Ei ollut non-stick. Tää kyseinen versio. Noniin, tikarit osu. Tää on hyvä, kun sä oot vaeltaja vierekkäin. Tää täälläkin. Obis. Ja mielellä ei nurkki. Sieltä osu jotain. Void. Siihen jämähti 4 päähän. 4. Täysin keskellä vaeli, mutta ei tullut mitään. Unelmaassa saadetään keskelle 4 vaeli. Me opas nyt. Kyllä tää röllätäkin osaa. Se tulee jotenkin ekstra vaeli. Ja taas nurkki. Moro Juuso. Joo, tästä tuli just 200 euroa itse. Pelasti hyvin. Hädin tuskin missasit. Jes, siirrytään varmaan seuraavaan. Viiden menikin. Mitä on tosissaan näiden nurkien kanssa? Tää kertaa se teki jotain. Ei huono startti.
Ei ole valautanut nurkien kanssa. Kaikki neljä. Eikö tässä kohtaa paeta? Uskomaton. Ja kyllä ohjelmoitu niin, että se heittää 90% varmuudella nurkkaan noin päälle. Ei voi olla enää niinku tuudista kiinni tommonen. Painotettu vaille. Kokeillas, jos sais 20x bonaria aikaiseksi haadeksen. Puoli tuntia re-triggerin. Rojampa. Euroon nyt alkuun katsotaan miten tää menee. Ei tästä ikinä tiiä. Tää on niin vempula peli. Kiitos Osku. Sitä sama. Röllikonare. Tohon kaks. Voidaan kuomaan. Tuon mummoan taijat menee aina vähän minne sattuu. Sisut on kyllä hyvin. Zeus. Ei tuu mitään. On kyllä vähän heikkoja taikoja. Tääpäs koko ruutu. Jumaliksi. Päästään kokeilemaan bonsu. Onko käynyt koskaan niin, että olisi full ruutu jumali? Hades. Hyvin nää vetän. Poseidon. Joo, nää omatkin unirytmit on ollut vähän. Mitä sattuu? Joo, tervaleijonat takaisin ja hies. Mä en ota kauheasti ikinä syö, mutta jos joku tarjoaa, niin kyllä mä otan. Virjo. En oo itselläni ostanut mässypussia varmaan joku 10 vuoteen. Sivuja. Zeus. Juustomakkara olisi enemmän jo. Maistuis mullekin. Ollut läheinen. Se tulee nelosa. Sitten päästään ainakin Featuren. Be. Mighty Wrath of Olympus. Nelostet ja allokuun tuottelu toinen vaihe. Tää kumpottaa hetken aikaa. Epic. Tuonnosti lähtenyt. Sit katoo toi. Colossal. Hades. Riippuu kyllä nyt vähän taijoista. Poseidon. Jos ei tuu jotain ihan maagista vaihe, niin ei kyllä mene. Jumalan tiedon.
Siinä on listi. Seuraavaksi on Sweet Algemi, Legacy of Egypt ja Machina. Ryllässä Petra. Mä voin pistää vaikka autospinnit menemään, niin mä voin näyttää sen aika listan. Ei oo mitään erityistä toimintoa. Iltaa vaan. Toi on täynnä jotain listaa pullakeisari. Täältä erään. Mä näitä kaikki välttämättä kerkeä pelaamaan. Sori vaan. Ja yleensä täyttyy aika nopeasti tuossa striimin alussa. Jos haluaa, niin kannattaa olla ajoissa paikalla, niin yleensä pääsee ruudulle paremmin. Sori. Tänne, kun toimin tuosta uutiin. Tuleeko sieltä tuota? Ei. Tulee mitään. Seuraavalla kerralla. En ole vielä jäämässä eläkkeelle. Jees, mennäs katsoa seuraava. Sweet Alchemy. Tämmösiä samankaltaisia pelejä monta putkeen. En mä tiedä, mä oon kyllä luultavasti itse bodissa voitolla. Mulla on sitä muutama kerran aika hyvin hittejä tullut. En mä nyt saman tien ole lopettamassa, vaikka tulisikin miljoonaiksi. Hi. Kaikki ihmiset tekee töitä ihan huviksi. Joo, Essu. Jos saa ruudun tyhjäksi missään kohtaa peliä, ihan sama onko se Feature vai ei, niin pääsee bonariin. Mutta sillä Featurella on vaan helpompi saada se ruutu tyhjäksi. Wildeja ei lasketa. Wild. Niin. No, se hiukan epäreilu jättää tämän projektin lojumaan. En mennä ainakaan saman tien pakkaislaukkoja muuttaisi munako. Wild. Ei kyllä näitä antava. Mennetään eurolla hetki. En mä oon Jantsuna tupakkaa koskaan juuri polttanutkaan. Muutaman kerran jossain bileissä, mutta en oo koskaan ottanut tavaksi. Wild. Korona en kommentoi. Ei oo koulutusta. En muista milloin mä olisin viimeksi päässyt bonariin. Mä oon mielestä kahdesti joskus ihan alkuaikoina päässyt tässä, mutta sen jälkeen on ollut kyllä tosi kiveä. Olikin jollain villi vappu. Se tuli yksi ekstra.
Onnistusko viime? Lähellä olla. Sieltä tuli potionit jo. Okei. Okay. Sitten vaan sekoitellaan lientä. Ei kyllä mitään muistikuvaa miten tää toimii, mutta katsotaan. It's time to mix the elixir. Mixed candy. Vieläkin krapulassa, niin sit se on varmaan ihan onnistunut. Okei, noin nyt pääaturaa, eli tässä kerätään näitä nyt sitten. Sweet surprise. No ei kyllä me kauhean hyvin kombo. Aika heikot tähdet tulossa tähän mennessä. No heitti se muutama kymmen. En tiedä kuka on Sofia. Mixed candy. No ei se kyllä kauhean hyvin taikunut. Ei saatu tähden tähden. 30. Ei kuin 30. Melkein. Salakuljettajasta löytyy aika mielenkiintoisia tarinoita netissä. Sitten tuli muutama artikkeli juttu, mä lueskelin. Iltaa, Vincent. Joo, olisiko se on luultavasti ihan hyvä idea. Liemi aikaiseksi. Seuraava peli. Se on tuossa Legacy of Egypt. Kyllä ne salakuljettajat oli edelleen keinot keksinyt. En nyt lähde kyseistä aihetta sen tarkemmin puimaan striimissä. Ei liity aiheeseen, mutta googlaamalla löytyy mielenkiintoisia juttuja. Ja siellä oli joku kovis polttamassa sähkörökin. Hurja meininki. Saisiko taas pyramidit? Nyt omaa aika elämään mikä ehkä esimerkkinä muille näyttäisi. Eiköhän kaikki ole jotain hölmöily. No niin, siinä kun minä olin yläasteella, niin kyllä sit ainakin mulle näytti, että puolikoulu olisi koko ajan polttamassa nurkan takana. Ei se mitään harvinaista tuli. On sitä kyllä aika. Kuulemma nykyisin poltetaan vähemmän. Cleopatra.
No aika vähän jo baarit kyllä jäänyt. Hiukan koittanut terveennyttää elämäntapoja. XV kleptomani. No siinä kohtaa ei vielä ole rikosoikeudellisessa vastuussa. Et joudu raastupaan moisesta. En virallisesti ole koskaan mitään rikollista tehnyt. Ragnit-pyramide. En edes laitonta kaudun ylitystä. Jenkeissä haluaisin kyllä itsekin kerran. Ajelee vähän aavikon. En mua ne kaupungit niin hirveästi kiinnosta, mutta siellä on tosi hieno luonto. Kännistriimi on monesti kysytty, mutta... ei kyllä pysty lupaamaan. Nähdään se eteläraja, jos ne aavikot ja sitten ne länsirajalla ne vuoristot, mitä siellä on. Kaikkein hieno. Grand Canyonit ja tuommoiset. Ja se litarannikon lokukaupunki. Ja kai sielläkin jotain hienoa, en vaan tiedä niistä. Kaveri asui pitkään Australiassa. Sieltä tuli kyllä mielenkiintoista setti. Tässäkin nähdä, se on vähän kaukana. Ei oikein löydy halpalentoa sinne. Ja kyllä varmaan jenkkeihinkään. Olisiko nopsa bonus? Joo, Australiassa kuulemma aina tehdä kenkätsekki. Ei kannata ikinä pukea kenkään, niin kun tarkistaa, että siellä on hämähäkki. Kuumottaa hiukan ajatus. Las Vegas. Olisi sekin varmaan hauska. Voisi sitten riimata sieltä. Siisti joskus. Siellä on vähän eri meininki kyllä. Bonusta haaveena. Viimeksi tarvittiin ostaa ja jopa netota sitä jotain, koitetaan sanoa oikeasti. Niin no, Uus-Seelanti olisi vähän niin kuin Australia ilman tappavia eläimiä, tai ainakaan hirveän tappavia. Voisi käydä katsoa hobittikoloja. Virossa on kyllä hauska.
Venäjällä on tullut muutaman kerran käyty myös nuorempana kyllä. Kysytkin kaikkia sistilöitä. Jos kestää hiukan hurjia tilanteita. Ja Bonds, no, kappas. Joo, Viipurissa ja Pietarissa etenkin. No, no se lähti hienosti. Mä tuli kyllä hirveästi maksaa. Tarvii noita kortteja. Ruotsissa on käynyt vaan niinku läpi ajettuna. En oo kunnolla käynyt. En oo Kreikassakaan. Jackpot ei tarvii mun mielestä noita robotteja paljon. Tulee kyllä varmaan heikko bonus. Kortit puuttuu koko kentästä. Tää on vähän niinku toi Pink Elefantissa. Yleensä se ei anna noita kortteja lainkaan, maksaa heikosti. Nyt tuli paljon. Kaksi kiekkaa lisää. Nyt tässä saadaan alku, että noista symboleista pääsee eroon joskus. Joo, välimeri on aika suolainen. No ei se erityisen suolainen vissi, mutta Itämeri vaan ei ole suolainen, kun se on vähän niin kuin järvi. 17 tekee. No niin. Tykitti semmosen voiton. Siirrytään seuraavaan. Golden ticket. Tää lista näkyy, jos mä kuulin loppuun. Kerkäs jo Gonzo da Vinci ja Magic Mirror Deluxe seuraamista. Voidaan kasata. Bonus tästä pelistä, vaikka se aika kämmäinen onkin. Ei oo koskaan juuri maksanut, se ei kysynyt. Tuosta maatoja on hyvä lista. Tää on vähän pellepeli. Espanja ja Portugali. Niitä en oo nähnyt. Ikinä niin erityisesti toi läntinen Eurooppa kiinnostunut. Virossa kannattaa käydä. Lepposa meistä. Pony Princess tuli tosta Dome of Madnessista yksi hyvä 200 euro hitti, mutta muuten on ollut kyllä aika pitkälti kuoppa. Voidaan saada comeback jääkäiseksi tässä. Kyllä mä joka maassa kävisi, jos ilmaiseksi pääsis. Jos ei nyt suorastaan sopaa tilassa. Pelle viipas 4 euroa. Tyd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 
Se tapahtuu, jos noita bonuksia saa useamman auki. Otaanko se lisää kiekkoa? Täällä on chatti täynnä matkamiehiä. Se riippuu pelaaja varmaan aika pitkälti siitä, että miten päin sä haluat se mennä. Ja kuinka monta maata sä haluat nähdä. Ei se varmaan niin hirveesti maksa, jos sä vaan suhaa halvimmilleen noin yhden pysähdyksen kautta läpi. Oleminenhan sinä maksaa. Jos ei mennä teltassa asua. Pari yötä per maa. Ja sit siihen tulee aika paljon. Nyt on maita aika paljon. Salto puolitettu. Pärsit semmoseen tonni hitin, mitä viime viikolla tuli siitä Jackista. Lentäminen on hauska. Mulla ei ikinä ollut lentopelkoa. Meillä on tauno toi meidän Discord, minne me ollaan. Tai minne voi pistää noita meidän voittokuvia. Onko siinä jossain se linkki? Pieni sekka. Ei nyt näy äkkiseltä. Siirryn seuraavaan peliin ja pistän autospinne päälle, niin mä koitan heittää se Discord-linkki, jos jollain ei ole sitä linkata äkkiä. Gonzo. Jos haluat liittyä. Ja tietty kaikki muutkin katsojat. Tervetuloa vaan. Sinne voi tulla hölisemään ja lähettää voittokuvia. Okei, se lataa nyt siinä. Oliko tällä botilla Discord-linkki? Se löytyy varmaan Twitteristä. Pieni hetki. Mä pistän tällä pyörimään sillä aikaa. Rupee lähestyä 200 katsoja muutenkin. Tai 200 jäsentä Discordissa. Siinä. Sinne voi pistää voittokuvia halutessa. Sinne aika usein tulee ihan hyvännäköisiä hittejä. Joskus isompia kuin mitä mä oon ikinä saanut. Siistiä nähdä, että porukka saa jotain. Olisiko bonus viime? Please. Discordissa on myös voice chat, mitä ihmiset ei oikein käyttänyt, mutta jos ihmiset haluaa pelata yhdessä ja höliistä, niin sinne voi vaan liittyä sinne voice. Saa peliseuraa. Voi käyttää siihenkin. Jos tulee profilta erityisiä tarjouksia, niin
siellä on oma kannu niillekin. Punainen. Ja kiva. No. Kiitos. Koko ajan heittää kahta bonusta. Olisiko Gonzo comebackin aika? Tuommoinen vihreä maski tonne. Ei. Kylläpä nyt röllää. Joku ehdotti semmoista striimi-ideaa tuossa viime viikolla, että pelaisin vaan muutamaa tiettyä peliä. Tyyli vaikka 4 eri peliä striimissä, ettei vaihtelisi niin usein. Kiinnostaisiko ihmisiä nähdä semmoista striimiä? Keskittyisi enemmän muutamaa tiettyä peliä. Norjan suomalaisen. Kyllä mä isommalla panoksella pelaan aina kun on rahaa. Tää on budjettikysymys. Ei oo vielä tullut sitä jackpottia, että voisi etelä 50 per kierros. Kunhan ei reaktunut siellä yhdeksi. Eikö niistä jokaisesta pelistä löydy kyllä oma vihaaja-fanikuntansa. Siinä on niin paljon vihaaja-fanikuntansa. No niin, suomen kieli. Koko ikäni harjoittelu enkä vieläkään osaa. Grindipelejä. Hugo ei ikävä kyllä löydy. Pitäis löytää jostain. Da Vinci. Da Vinci's Treasure. Täällä on kans tämmönen nimi hirviä. Enemmän pelejä. Kyllä tässä kun yksinään hölisee tuntikaupalla, niin rupeaa menee sen atsakasin. No jos vesi auttaisi. Joo, tässä rupeaa olla kyllä toi saldo vähän heikon puolinen. Tässä oli hitti jostain. Seuraavaksi on Magic Mirror ja Moon Princess. Varmaan jää viimeiseksi, jos ei tule mitään osumaan. No Vikingsit olisi kyllä varmaan ihan hyviä grimmejä. Joo, 400 eikö tai tommonen, että pelastais. Joo, kyllä mä muutenkin pelaan. Nyt on menossa Sekiro ja Dark Souls. Stellaris. Hugo meemi voitto oli paras. Se oli huomalle henkohtainen lemppari. Siinä oli 2 rullaa. Boromiri.
Monopolista mun löytyy ihan hyvä voittovideo, mutta tulee vaan. Kannattaa tsekata, jos se tykkää. Ilta-aksuri. Tää rupeaa olla 100 henkeä paikalla. Tervetuloa vaan. Meillä on tämmöisessä 200 euron kuopassa ikävä kyllä, mutta vielä on comeback mahis. Tää on 80 asti. Tää vaikka silleen 40 per peli. Napoleon on hauska peli kanssa. En tiedä, pitää miettiä niitä pelejä. Jos vaikka Discordissa tuumaa. En muista, että mä koskaan sanon tästä Bonaria. Ei se kyllä ainakaan kauhean usein jakele. 48 000 x voisi olla se juttu. Kymppi vielä. Tai 80 asti. Mä striimaan, kun mä pelaan sitä lautapeliä Monopolia. Pelaan vaan itteeni vastaan. Niin, siinä olisi kyllä vaihtoehto äänestettä, joo. Voisi keksiä jotain vaihtoehtoja katsoa, mistä ihmiset tykkäis. Ja se määrä voisi olla kyllä joku 4. Sillä, että siinä olisi sitten se idea, että olisi nyt tiettyä pelejä. Ei tuu ponsu. Mitäs sitten? Magic Mirror Deluxe ja Moon Princess. Nää on viimeiset, jos ei tuu mitään osumaan. Ei löydy Deluxe. Nyt pelataan ihan Magic Mirrori sitten. Onko tässä jotain eroa? Vähän tämmösen kämäsen näköinen peli, mutta jännätään heille. Mä mietin tota ideaa. Tuli. Skatter. Miksi ne on noin pieneksi pistänyt noin kaikki numerot tänne alas? Joutuu katsoa suurennuslasin kanssa. Rispinsee. Hyvä teitti. Jatkuu onneksi. Tonne nyt vielä. Kiitos. Bailia vielä. Paljon se tommonen? Parikymppiä. No niin. Joo, täällä ei ollut tuota Deluxe. Mä en mennä täällä. Kylläkin ihan mielenkiintoista näyttää. Jos se sponsu. Lizard Wilds. Olis
Eikö nyt tohon vielä heittänyt yhä, jos tullut velholainen tuonne? Se on vähän oudot voittolinjat. Siru, mä otan pari vielä. Otan muun prinsessi ja Seahunteri, mä tykkään niistä molemmista. Jos tulee niistä hitti, niin mä jatkan eteenpäin. Ei löytynyt tätä Deluxea. Mennään nyt näin. Ei se Gandalf näyttänyt siltä, että se olisi kauheasti halunnut maksaa. Vähän semmoinen saidan tuntunen. Kahdeksankymppiä aikaa. Comebacki. Moon Princess voi kyllä kärvää, että tässä on potentiaalia. Potentiaalia molempiin suuntiin. Törmi. Ei riitä päätyä. Riitti 20 senttiä. No niin, maksa jo. Trinity. Joskus pitää vaan pyytää. Nelosta. Prinsessa riittää ainakin, että olisi tuonne vaan vaillin tuohon. No niin, olisi istunut ainakin. Riittääks tää? Ei taida. Ei riitä bonaareen, mutta... Ehti vitos. Aika rölli. Näytti tosi hyvältä alkuun, kun sit se ajoi. Tai jo turhat sydämet sinne. Eli pääturin numero 2. Trinity! Bonus. Pari vaeltia, mutta ei jatku mitään. No sinne tuli vitoset tonne niin. Pitää kyllä bonsumia mitenkään. Tässä on jotain kombo. Kombon puolikas, mutta ei näy kyllä mitenkään häviä. Sitten pari kymppiä. Mä pidän riskillä ja näytän pari euroa. Jos sais 2 euron bonuksen, niin se kyllä pelastaa päivä. 40 rääks. Tuntuu makselle vähän hyvin. Nyt on lähetetty pelkkää despinit. Go big or go home, nimenomaan. Nice! Amazing! Se ei kympi, mutta ei näyttänyt antava Feature kunia. Näytti mun silmiin hyvältä, mutta ei. Kyllä tästä. Löys taas sen parhaan paikan.
Ei se anna. Ja kun ois sanonut Wildin mieluummin. Jotenkin nää Rise ja Moonin isommat osumat on tuntunut vähän häviävän. Nää oli pitkään mun jotenkin käy luottopelejä kyllä, mutta... Kyllä pitkään aikaan tullut mitään isompaa. Kun ne nerfattu. Sitten mennään viimeiseen sikäli kun ei ittiin tuu. Sea Hunter. Eli merimetsästäjä. Ei tässä mitään sen kummempia. Aika pahasti on nyt syönyt tää peli vaan. Se olisi granaattikertoimi. Niin leijäänkö on vetänyt rahaa annat kiinni vai ei? Euro 50, sillä mennään. Ei auta vaillitko. Vähän heikko kala on niinku. Ei se tuli jotain. Yritystä. Kasvutykki valmis. Ei toiminut. Ei tuolla. Tuolla löytyy. Hyvä. Yksi vielä. Ei. Aloiteltiin tossa tunti 16 minuuttia sitten. Komentovaihtoehdot on vähän karsittu. Pari ekeä sieltä. Please. Jösses. Oho, tästä lähtee comebackin. Kova luotto. Teki rauskut vaan. Ei toimi. Viimeistä viedä. Oho. Ei kyllä toimi mikään. Baili olisi ehkä toiminut, mutta ei. $25. Oho. Tässä lähtee. Sinne suli. Jep. Kyllä se sulistaa kaikki. Tuli huonoja kiekkoja, ei voi mitään. Mut joo. Pistää uutta depoa sisään huomenna kello 20.00. Nähdään siellä sitten. Harmi, että tää suli. Ei pidä vielä luovuttaa. Hyvää illan jatkoa kaikille ja moro moro!